tällä tapaa. Taivallinen Isä, Jeesuksen nimessä, me tulemme sinun eteesi ja Herra, pyydämme, että näet nämä edessä olevat noin reilu puolitoista tuntia. Jumala, voitele kieleni, voitele ymmärrykseni tuomaan sinun rikkauksistasi ja Herra sinun laajoista hengen alueista. Nyt tänään ne alueet ja ne asiat, joita tänään tarvitsemme ja tulevina päivinä tarvitsemme. Herra, armahda ja auta. Ja kiitos Jeesus, että sinä olet täällä. Kiitos, että Pyhä Henki jaat lahjojasi, jaat armolahjojasi Kristuksen ruumiin rakentamiseksi. Kaikki kunnia Jumala sinulle, Jeesuksen nimessä. Aamen. No niin. Vielä jatkan tuosta kielillä puhumisesta sen 5. kohta numero 4, 5. alaotsikon. Ja se on kielillä laulaminen. Tästä ei tarvitse paljon sanoa. Me harjoitimme sitä hieman tuon ensimmäisen raamattutunnin alussa ylistyssession lopussa. Siinä hetken aikaa palvoimme Herraa kielillä laulain. Ja nyt ensimmäinen korintolaiskirje luku 14 ja jae 15 apostoli Paavali sanoo näin. Kuinka siis on? Minun on rukoiltava hengelläni, mutta minun on rukoiltava myöskin ymmärrykselläni. Ja tässä asiayhteydessä luku 14 on opetusta kielillä puhumisesta sekä profetoimisesta. Ja tässä asiayhteydessä me voimme aivan luvallisesti päätellä, että kun apostoli Paavali käyttää tässä ilmaisua rukoilla hengessä, niin hän tarkoittaa kielillä rukoilemista tässä luvussa. Ja nyt kun hän sanoo tästä kielillä rukoilemista, niin sitten hän jatkaa. Minun on veisattava kiitosta hengelläni, mutta minun on veisattava myöskin ymmärrykselläni. Me voimme siis sanoa näin, että apostoli Paavali sanoo, minun on veisattava kiitosta kielillä laulaen, siis hengelläni, kielillä, mutta minun on veisattava myöskin ymmärryksellä. Ja tähän kielillä laulamiseen aivan samalla tapaa, kun tämä kielillä puhuminen on siis tahdon alainen armolahja. Eli kun Jumala on antanut meille kielillä puhumisen armolahjan, niin me emme periaatteessa tarvitse mitään sen suurempaa impulssia, että me voimme alkaa puhua uusin kielin. Vaan me avaamme suumme ja alamme puhua, oli impulssia tai ei. Vaan se lahja on meille annettu. Siinä mielessä tämä lahja poikkeaa muun muassa profetian lahjasta, että profetia, niin aika vaikea on ruveta profetoimaan, jos ei Herra anna jotakin profetoitavaa. Mutta kielellä puhumisen lahja, se on täällä. Ja me voimme alkaa rukoilla kielellä puhuen. Se on tahdonalainen armolahja. Ja samalla tapaa kielillä laulaminenkin. Jos me laulamme suomeksi, omalla äidinkielellämme, me voimme laulaa myöskin kielillä. Toki on olemassa spesiaalitilanteita, milloin Pyhä Henki voi antaa aivan spesiaalimelodian, aivan erityisen innoituksen ja on syntynyt lauluja niin, että Pyhä Henki on antanut melodian ja on laulettu kielillä ja sitten kohta on tullut siinä selityskin ja on syntynyt sitten upea ihan ymmärrettäväkin laulu. Siinä on ollut Pyhän Hengen melodia ja Pyhän Hengen antama inspiraatio sanoihinkin. Mutta tämä kielillä laulaminen on hyvin merkittävä asia. Voisin sanoa näin, että se on hyvin terapeuttinen kokemus. Hyvin terapeuttinen kokemus. Ja kysymys kielellä laulamisesta niin ei ole siitä, että me osaisimme laulaa edes. Sulla ei tarvitse olla lauluääntä. Ei. Herra tietää, minkälainen lauluääni. Ihmiset voivat kärsiä vieressäsi, mutta Herra ei kärsi. Vaikka vetelisit ihan nuotin vierestään, miten sattuu. Ja englannin kielessä on olemassa sellainen lause tuolla psalmien kirjassa, make holy noise unto the Lord.
Eli tehkää pyhää melua Herralle. Eikö aika valtava? Tehkää pyhää melua Herralle. Tämä vapauttaa niin kuin suomalaiset miehetkin, nuottikorvattomat suomalaiset miehet. Siis ne, joilla ei ole nuottikorvattomia. Niin vapauttaa, että voi ihan huoletta laulaa kielillä. Ja kun olet siellä yksityiselämässä, siis tämä on sana näille nuottikorvattomille, niin yksityiselämässä laulaskelee. Ja sitten kun seurakunnassa tulee tällainen tilanne, että alkaa spontaanisti nousemaan kielillä laulaminen, niin tule mukaan. Lähde laulamaan, ala tuomaan sitä pyhää melua Herralle. Ja laula sitä omaa melodiaasi. Se on, kun urku harmonisoi ja laulaja johtaa, niin olet vaan siinä suurin piirtein niin kuin, vähän niin kuin samassa linjassa. Ja vetelet sitä omaa melodiaasi, ylistät Jeesusta, ajattelet häntä, annat kielien virrata. Ja voit unohtaa kaiken epäonnistumisen melodioissa ja sanoituksessa, koska ethän sinä tiedä mitä sinä laulat, kun sinä kielillä laulat. Laulat Herralle. Mutta henkilökohtaisesti olin kokenut 2 asiaa, jotka nyt haluan tuoda esille kielillä laulamisesta. Ensimmäinen on siis tämä terapeuttinen kokemus. 90-luvulla joskus puolen välin kieppeissä tai jo alkuvaiheessa, en ole ihan varma siitä, mutta 90-luvulla olen Kuopion helluntai-seurakunnassa ja siellä Kuopion helluntai-seurakunnan nykyinen pastori Heimo Empuska, niin hän oli vierailemassa. Meillä oli Savon työntekijäpäivät ja Savon työntekijäpäivillä niin Heimo johdattaa meitä lauluun. Hän vetäisi ihan niin kuin ensiksi ne tutut, näin nyt käymme yhteen ja sitten käsin kohotetuin. Ja sitten kun hän oli käsin kohotetuin laulua laulunut jonkun aikaa, hän vain jatkoi soittamista ja alkoi tapailla. Hymisi ensiksi ja sitten alkoi tapaille laulamaan kielillä. Se vaan niin kuin tuli. Se oli siis ensimmäinen kerta, kun minä kuulin julkisesti kenenkään laulavan kielillä. Ja siinä Heimo ylistyksen johtajana alkaa laulaa kielillä ja alan kuulla, kuinka eri puolilta salia työntekijätoverit tulevat mukaan tuohon lauluun. Alkavat palvoa Herraa uusin kielin. Ja minäkin muistan semmoisen, että se oli jotenkin semmoinen herkkä tilanne. Minä en ollut koskaan laulanut kielillä. En koskaan. Ja siinä mä muistan, kun mä katsoin ympärille, niin näin sydän vähän sykki kiivaammin, kun tuli semmoinen sisäinen ajatus, että Marko nyt, ala laulaa uusin kieli. Mä katsoin sivuille näin, että kuuleeko kukaan. Ja sitten aloin hiljaa laulaa kielillä siinä Heimo Empuskan mukana. Ja sen, että pari värssyä kerkesin laulaa, niin mä koin murtavan Jumalan hengen läsnäolon. Minä vaan itkin, kun tuntui niin hyvältä. Kun tuntui, että jotakin valui minun sisimpääni, minun sieluuni ja henkeeni. Se oli valtavan virvoittava, valtavan terapeuttinen kokemus. Elikkä kielillä laulaminen sielua hoitavana kokemuksena, kun ylistät Herraa uusin kielen. Toinen asia, joskus olen kokenut tällaisen asian, että joissakin tilanteissa kielillä laulaminen on se Jumalan antama erityisase. Niin kuin viime tunnilla sanoin siitä, että on eri aseita, eri työkaluja, joita Jumala on antanut, eri avaimia, jotka avaavat tiettyjä ovia. Niin joissakin tilanteissa kielillä laulaminen, voisin sanoa, että on ikään kuin ohituskaista. Ikään kuin semmoinen ohituska, niin kuin moottoritiellä, kun me ajelemme. Ja sitten edessä joku junnaa hitaasti, niin pyyhkäiset ohituskaistalla ja kaasupohjaa ja pyyhkäiset ohitse. Niin joskus kielillä laulaminen on ikään kuin sellainen Jumalan antama ohituskaista. Aloitan laulamaan kielellä ja huomaan muutamassa minuutissa, että olenkin hengessä. Olen Jumalan hengen voitelun alla. Ja monta kertaa esimerkiksi ennen kokouksia, niin laulan aina vähän aikaa kielellä. En aina, mutta monesti lauleskelen kielillä. Ja se on semmoinen, miten huomaa, että no niin, äsken oli niin kuin näin. Ja nyt lauloin vähän aikaa kielillä ja niin Jumalan voima virtaa väkevästi yli.
Eli tämmöiset viittaukset kielellä laulamiseen. Nyt menee toiseen kokonaisuuteen, eli kielten selittämisen lahja. Kielten selittämisen lahja. Toinen kokonaisuus. Ja luemme siis, menemme takaisin ensimmäinen korintolaiskirje. Ja täältä sitten jae 10. Tänne otetaan tuosta nyt jakeesta 7 eteenpäin ihan kertauksen vuoksi. Eli ensimmäinen korintolaiskirje, luku 12, jakeesta 7. Mutta kullekin annetaan hengen ilmoitus yhteiseksi hyödyksi. Niinpä saa hengen kautta toinen viisauden sanat, toinen tiedon sanat saman hengen vaikutuksesta. Toinen saa uskon samassa hengessä, toinen taas terveeksi tekemisen lahjat siinä yhdessä hengessä. Toinen lahja tehdä voimallisia tekoja, toinen profetoimisen lahjan, toinen lahjan arvostella henkiä, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää kieliä. Eli toinen taas lahjan selittää kieliä. Ja nyt tästä kielten selittämisen armolahjasta, ja siihen soveltuu nämä samat periaatteet, mitkä muihinkin armolahjaan soveltuvat. Eli Pyhä Henki on antanut tämänkin lahjan yhteiseksi hyödyksi. Pyhä Henki on antanut tämän armolahjan Kristuksen ruumiin rakentamiseksi. Pyhä Henki on antanut tämän armolahjan Jumalan kunniaksi. Niin kuin Johanneksen evankeliumissa Pyhä Henki kirkastaa Kristusta, tuo kunnia Jeesukselle Kristukselle. Ja Pyhä Henki on antanut tämänkin armolahjan evankeliumin eteenpäin viemiseksi. Nämä on periaatteessa kaikkien armolahjojen ne funktiot, ne tehtävät. Niin myöskin kielten selittämisen armolahjan ollessa kysymyksessä. Ja nyt tästä armolahjasta sanotaan täällä luvussa 14, jakeessa 13. Eli ensimmäinen korintolaiskirje, luku 14. Ja luen nyt tämän asiayhteyden vuoksi jakeen 12 myöskin. Eli jakeet 12 ja 13 Jeesuksen nimessä. Kysymyksessä on siis kielten selittämisen armolahja. Eli armolahja selittää kieliä. Eli luku 14 jakeista 12 ja 13. Samoin tekin, koska tavoittelette henkilahjoja, niin pyrkikää seurakunnan rakennukseksi saamaan niitä runsaasti. Sen tähden rukoilkoon se, joka kielillä puhuu, että hän taitaisi selittää. Sen tähden rukoilkoon se, joka kielillä puhuu, että hän taitaisi selittää. No niin, siinä on nyt kotitehtävä meille kaikille. Jos olet saanut kielillä puhumisen armolahjan, niin seuraava vaihe on sitten se, että Herran sana sanoo. Jos puhut kielillä, niin nyt sun tulee anoa, että taitaisit selittää. Se on näin Jumalan sana opettaa. Eli ensinnäkin aktivoi se kielellä puhumisen armolahja niin nasakkaan, niin tuliseen, niin aktiiviseen käyttöön kuin suinkin mahdollista. Ja samanaikaisesti kun käytät tätä armolahjaa, virität sen palavaksi, puhallat sen täyteen liekkiin, niin samalla ano, että Jumala, Pyhä Henki, anna minulle kielten selittämisen lahja, että minä voisin selittää. Ja miksi näin? Nyt kielten selittämisen lahja, niin on siis kysymyksessä kielten selittämisen lahja, eikä kielten kääntämisen lahja, eikä kielen tulkkauksen lahja. Ja nyt tämä on aika tärkeä asia ymmärtääksemme tätä lahjaa, koska nyt joskus tulee tällaisia tilanteita, että saattaa tulla vaikkapa oikein lyhyt kielillä puhuttu lause, ja sitten tulee megapitkä selitys. Tai päinvastoin.
Eli tulee valtavan pitkä, semmoinen 7 minuutin kielellä puhuttu. Ja sitten loppuun tulee vaan yksi lause suomeksi, selitys. Katso lapseni, olen täällä kanssasi. Amen. Niin nyt äkkinäinen tai asiaan paneutumaton henkilö voi miettiä, että eihän tässä ole mitään tolkkua. Että jos on kysymys kielten tulkkauksen lahjasta, niin kuinka voi olla mahdollista, että 7 minuutin kielellä puhutusta tekstistä tulee vain yksi suomenkielinen lause? Tai yhdestä kielellä puhutusta lauseesta tuleekin mega pitkä profeetallinen sanoma. Miksi näin? Siksi, koska on kysymys kielten selittämisen lahjasta. Kielten selittämisen lahjan kautta Pyhä Henki laskee tämän lahjan vastaanottajan henkeen sen kielillä puhutun sanoman tai kielillä puhutun rukouksen päämerkitykset ja sanoma. Ei siis suinkaan niin kuin sanasta sanaan. Niin kuin nyt olin Keniassa, no minähän en tiedä mitä tulkki tulkkasi swahilin kielellä. Minä paukutin menemään englanniksi ja sitten minä vaan nöyrästi uskoin, että tulkki mahdollisimman sanatarkasti tulkkasi. Ja minä kysyin lähetyssaarnaajilta muutamassa kohteessa, että käänsikö se kaveri ihan tarkkaan? Kyllä käänsi, oli mulle hyvä tulkki. Käänsi justiinsa prikulleen, niin kuin sinä englanniksi puhut. Nyt kielten selittämisen lahjassa ei ole siis kysymys tästä, vaan siitä tulee se pääsanoma, pääajatus, päävirta esille. Kuinka kielten selittämisen lahja ilmenee? Otetaanpa ensiksi tuohon, kun selvitettiin tätä tulkkauksen ja selittämisen eroa, niin mä otan vielä toisen lisämääritelmän tälle kielten selittämisen lahjalle. Nyt kielten selittämisen lahja voi olla monesti ensiaskel profetian lahjassa toimimiseen. Mä jaan nyt semmoisia käytännön asioita. Kielten selittämisen lahja voi olla ensiaskel profetian lahjan ilmenemiseen ja profetian lahjassa toimimiseen. Ensimmäinen askel. Nyt huomaa, uskon elementti on tässä hyvin merkittävä. Raamattu sanoo, sen tähden se, jolla on profetian lahja, profetoikoon sen mukaan kuin hänellä uskoa on. Sen tähden se, jolla on profetoimisen lahja, profetoikoon sen mukaan kuin hänellä uskoa on. Ja nyt kielten selittämisen lahja on ensiaskel monesti profetian lahjankin esiin tulemiseen. Johtuen siitä, että tämä kielillä puhuminen on ikään kuin tukirakenne. Niin kuin kukkia, semmoisia pitkävartisia kukkia kasvatetaan. Niin joskus näillä pitkävartisilla kukilla täytyy olla semmoinen tukikorsi, tukikeppi. Ootteko niin kuin huomaatte, minä en ole mikään kasvitieteilijä, niin minä vähän niin kuin kysyn, että tapahtuuko tällaista. Että on tukikeppi. Ja sitten tähän tukikeppiin sidottuna se varsinainen varsi saa kasvaa, kunnes se varsi on sitten riittävän vahva, ettei tukikeppiä enää tarvita. Vaan varsi pitää itse itsensä. Samalla tapaa joskus Jumala antaa meidän edetä hengen lahjojen alueella silleen askel askeleelta. Tulee kielet, joihin voimme tukeutua. Tulee kielet, joiden kautta voimme kokea semmoista inspiraatioa, innoitusta. Ja sitä kautta saamme selityksen. Ja sitten jossain vaiheessa Jumala armahtaa niin, että me luotamme, että no niin, nyt Herra voi antaa sanoman vaikka ilman sitä kielellä puhuttuakin hengen ilmoitusta. Näin siis joskus voi kielten selittäminen toimia. Nyt on olemassa, mä kategorisoin kielten selittämisen niin kuin 3 eri kategoriaan. Eli nyt kun ajatellaan, että kaveri puhuu kielillä, on olemassa A, sanomakielet. Eli Pyhä Henki antaa henkilölle kielillä puhuttuna sanoman. Siis
Siis profetian sanoma, joka on puhuttu kielillä. Ja nyt Pyhä Henki selittää kielten selittämisen armolahjan kautta tämän profetaalisen sanoman suomeksi kuulijakunnalle. Eli on siis profetaalinen sanoma, on sanomakieli. Sitten on toinen ulottuvuus, eli on ne rukouskielet. On rukousta, kielet ovat rukousta, ylistystä tai palvontaa tai kiittämistä tai sodankäyntiä. Niin Pyhä Henki antaa kielten selittämisen armolahjan kautta tämän vaan selitettynä. Eli esimerkkinä vaikka näin, että tässä vatkaisin kielillä vähän aikaa chinka chunka chanka cha. Tämä on siis nyt, ei ole oikeata kieltä, vaan tämmöinen arkinen demonstraatio. Chinka chunka chinka chanka chinka chunka. Ja sitten Herra pelasta se naapurin Liisa, jolla on kovia vaikeuksia. Chinka chunka chinka chanka chunka cha. Näet kuinka hänellä on tänään hirveä vaikea. Chinka chunka chinka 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 chunka cha. Näet hänen aviopuolisonsa, joka on aivan uppiniskainen kyrmymies. Chinka chunka chinka chinka cha. Pelasta tuo mies, anna henkesi virta hänen päälle, vedä hänet pelastukseen. Eikä tällaista eli siinä siis henki selittää sen rukouksen. Siinä ei ole siis suoranaista sanomaa seurakunnalle, vaan selitetään, mitä tässä kielellä puhuttuna rukoilla. Tai käydään sodankäyntiä. Tai sitten se voi olla Herran ylistystä. Minä ylistän sinua, Pyhä Jumala, maan ja taivaan luoja. Sitten kielellä puhuttu pätkä taas perään. Minä ylistän sinua, Jeesus Kristus, Jumalan poika. Taas kielellä puhuttu pätkä perään. Minä ylistän sinua, Pyhä Henki, Jumaluuden kolmas persoona, ja taas kielellä puhuttu pätkä perään. Eli tällä tapaa voi tapahtua se rukouskielen selitys sitten seurakunnassa. Ja kolmas ulottuvuus kielten selittämisen armolahjassa on tällainen kuin latauskielet. Mitä nyt haluan pysäyttää tähän? Latauskielet. Esimerkiksi henkilökohtaisesti joskus koen näin. Alan puhua kielillä ja mä koen konkreettisesti, että ne kielet yhtäkkiä muuttuu. Eli ensiksi se on sitä normaalia kielen, rukouskielen virtaamista, mitä niin kuin normaalitilanteessa tapahtuu. Sitten yhtäkkiä huomaan, että tulee semmoinen spesiaali innoitus sydämeen, ikään kuin kielet muuttuvat. Ja kieleen tulee semmoinen syvempi auktoriteetti, semmoinen jännä sävyero tulee. Ja mä huomaan, että henki lataa mun sydämeeni, niin kuin puhuin äsken, kielillä puhutaan rakentaa itseänsä. Virittämisen työkalu. Ja mä huomaan joskus, että mä puhun kielillä, ja samalla kun mä puhun kielillä, mä kuulen Jumalan sanoman. Ja sitten pätkissä tuon sen julki seurakunnalle. Ja huomaa, silloin kun latauskielet on kysymyksessä, niin silloin mä en selitä kieliä. Mä lataan. Siis kielillä puhuttuna mä lataan omaa henkeäni ja viritystasoani kuulemaan Herran äänen. Ja sitten puhun profetian pätkissä näiden kielillä puhuttujen lauseiden lomassa. Silloin mä en selitä. Silloin mä vaan lataan ja annan sitten tulla profetian sanomaan. Joskus toimimme näin. Joskus on sitten tilanne näin, että kun puhun kielillä, niin se on kielten selitystä aina ne suomenkieliset lauseet. Pysyttekö kärryillä? Ette pysy. Okei. Eli kielellä puhumista, sanomakieli, profetia vieraalla kielellä, joka selitetään suomeksi. Pysytkö kärryillä? Toinen asia, selitetään kielellä puhuttu rukous, ylistys, palvonta tai joku muu rukousilmiö. Ja se kielellä puhuttu sanoma selitetään suomen kielellä. Pysytkö kärryillä? Ja sitten kolmas asia, että kielillä puhuminen lataa omaa henkeä niin, että minä en selitä tätä kieltä, vaan puhun oman yksittäisen profeetian sanoman. Mutta kielellä puhuminen siinä välissä on vaan minun omaa sielua hoitavaani ja virittävää työkalua. Pysyitkö kärryillä? Eli nämä kolme aluetta. Tipahtiko joku muu? Näin. Ja nyt millä tapaa minä voin ottaa tämän vastaan? Huomaan, nämä on käytännön asioita, mitä nyt jaan, mitä olen oppinut käytännön kenttäpalveluksessa
Tämä ei ole korkealentoista teologiaa, tämä on käytännön teologiaa nyt. Ihan sitä, että mitenkä nämä lahjat toimivat käytännössä. Kuinka kielten selittämisen lahja ilmenee? Kohta numero 1. Puhu kielillä ja kuuntele ohi. Laita se ohi lainausmerkkeen. Mä kuulin tämän opetuksen joskus 90-luvun alkupuolella. Sellainen sisar Helsingin Saalemista, kun olikohan hän nyt Hella Karponen vai Helia Karponen? Hella Karponen. Hän oli Varkaudessa, piti armolahjaseminaaria. Ja hän muistaakseni, mä olettaisin, että hän sanoi tämän lauseen, että kun puhut kielillä, tai joku puhuu kielillä ja pyydät Herralta selitystä, niin älä keskity siihen kielillä puhumisen nyansseihin, kielillä puhumisen muotoihin, lauseisiin, lauserakenteisiin, vaan hengessä kuuntele ohi tuon varsinaisen kielen ja kuuntele, mikä sanoma välittyy tuosta kielillä puhutusta sanomasta. Eli kuuntele ohi. Ja me voimme harjaantua tässä sillä tapaa, että kun me olemme rukouksen hengessä, niin me ensiksi voimme kuulla sen sävyn. Kun tyyppi puhuu toisessa nurkassa kielillä ja sille vähän ehkä voimakkaammalla äänellä, että erotat sen, niin sä voit aistia sen sävyn, että onko tuossa nyt tulta ja tulikiviä vai rakkautta. Siis tämmöinen yksinkertainen ensiaskel. Okei, siellä nyt on semmoinen joo, tää voi olla jotain tekemistä, että Herra rakastaa meitä kaikkia. Täällä voi olla jotain tekemistä sen kanssa. Ja sitten alkaa heti tulemaan sanoa, että okei, jotakin sielua hoitavaa materiaalia. Sitten voi pyytää, että Herra, anna lisää. Anna niinku vielä tarkempaa sanomaa. Ja sitten jos toisessa kulmassa joku kaveri vetää oikein niinku vähän niinku venäläistyyppisesti oikein kovalla aggressiolla, niin siitä voi jo päättää, että tuo sanoma ei ehkä liity Jumalan rakkauteen, vaan ehkä tässä on joku muu ulottuvuus nyt tässä sanomassa. Kuuntele ohitse ja pyydä, että Herra tarkentaa. Esimerkiksi monta kertaa olen ollut semmoisessa tilanteessa työtovereitteni kanssa, että on tullut kielillä puhuttu sanoma ja sitten on tullut selitys, joka on ollut profeetia. Mutta henkilö on luullut, että hänen oma profetiansa on ollut selitys tuolle kielillä puhutulle sanomalle. Me ollaan työntekijöinä kuunneltu ja hengessä ollaan aistettu, että kielillä puhuttu sanoma, se oli Herrasta. Profetia oli Herrasta, mutta näillä ei ollut mitään tekemistä keskenään. Siis niillä ei ollut mitään tekemistä. Molemmat oli Pyhän Hengen ilmoitus, mutta tämä, jonka kaveri luuli selittävänsä, ei se ollut selitys. Se oli ihan se oli yksityinen profetia. Ja ollaan sitten rohkaistu, että joo, että kuunnellaanpa vielä. Ei me olla sanottu, että tämä henkilö tuossa, joka profeetoi ja luuli selittävänsä, oli väärässä. Ei, me ollaan vaan sanottu, että hei, kuunnellaanpa vielä. Ja kohta on noussut sieltä sitten se selitys tuohon kyseiseen kielellä puhuttuun sanomaan. Olettehan mukana tässä asiassa, Hyvä. Elikkä kuuntele ohi. Sitten tämmönen asia. Tämä voi ilmetä kahdella tapaa. Joko siis niin, että on eri henkilö, joka puhuu kielillä, ja on eri henkilö, joka selittää. Mutta tämä lahja, ja hyvin yleistä on, että tämä lahja alkaa toimia ensiksi niin, että sä itse puhut kielillä. Ja Pyhä Henki antaa kielten selittämisen lahjan sinulle itsellesi, että sä voit selittää ne kielet, joilla sinä puhut Jumalalle. Henkilökohtaisesti joskus olen saanut kielten selittämisen toisten kielistä. Joskus. Mutta hyvin usein niin, että puhun itse kielillä ja saan siihen selityksen. Silloin kun, ja se tapahtuu yleensä rukouksessa. Kuinka se tapahtuu käytännössä?
Minulla se tapahtuu näin, että mä puhun pienen pätkän kielillä ja sen jälkeen heittäydyn siihen hengen virtaan, joka minussa on. Elikkä sirpaleet tuovat, niin sanonta kuuluu, tuovat onnea, mutta mehän ei näihin alueisiin uskota. Joka tapauksessa siunausta sinne keittiön puolelle. Ja pastori Jyrki Alanko maksaa kaikki rikki menneet laulasta. Elikkä puhun pienen pätkän kielellä, heittäydyn siihen hengen virtaan. Ja se mikä sydämelleni nousee, Pyhä Henki asuu minussa. Jumala vaikuttaa minussa tahtomista ja tekemistä, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuu. Raamattu sanoo, teillä on Kristuksen mieli. Kun puhun kielillä, niin sitten se mikä sydämelleni nousee, minä rukoilen siihen väliin suomeksi. Taas otan pienen pätkän kielillä, taas seuraavan lauseen suomeksi. Taas pienen pätkän kielillä, seuraavan lauseen suomeksi. Ja toimin tällä tapaa. Nyt tämä on valtavan turvallinen metodiikka. Mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa nyt sitä, että kun minä rukoilen Herran edessä, Pyhä Henki on ylläni, niin ei minun loppujen lopuksi tarvitse olla 100% varma siitä, että onko ne suomen kielellä väliin puhutut pätkät. Onko ne oikeasti kielten selitystä vai ei. Koska mä vaan rukoilen sitä, mitä sydämelleni nousee. Ja se on valtavan turvallinen asia. Mutta Hella Karvosen opetuksia on. Hän itse opetti näin. Hän on pitkä kokemus armolaisen toiminnasta. Hän opetti juuri näin, että vetää sen pätkä kielillä ja sen jälkeen se mikä sydämelle nousee, niin suomen kielellä. Ja hyvin usein se on kielten selittämistä. Hyvin usein se on kielten selittämistä. Minä olen saanut monia profetioita ja sanomia ihan julkisessa palvelutehtävässä. Yksilöille rukouspalvelussa rukoillessani ja seurakunnille julkisesti mikrofonissa. Ihan sillä tapaa, että olen alkanut uskossa. Siis on ollut sisäinen innoitus. Mutta olen puhunut pienen pätkän ensiksi kielillä ja sen jälkeen on Jumalan henki alkanut nostamaan salaisuuksia ja asioita, joita minun tulee puhua julkisesti. Viimeinen esimerkki, Keniaan mennään. Olin Peketonissa, milloin mä nyt tulin takaisin? Tiistaina tulin takaisin. Tää oli viime sunnuntai itse asiassa. Niin, mikäs päivä nyt? Lauantai. No niin. Eli viime sunnuntaina olin Peketon nimisellä paikkakunnalla Kenian itärannikolla. Ja siellä meillä oli väkevä alttarihetki. Koko seurakunta käytännössä oli alttarilla ottamassa vastaan Jumalan hengen voimaa. Ja siinä alttarihetken loppuosassa koin sisäisen innoituksen. Mä koin semmoisen sisäisen kuplinnan. Kohta tästä puhun lisää, kun menemme profetian armolahjan. Ja mä koin sellaisen innoituksen, että okei, mun tulee puhua kielillä. Ja sitten mä annan profetaalisen sanoman seurakunnalle. Tuossa vaiheessa minä en tiennyt, mitä minun tulisi puhua. Siis mä olin saarnannut sanan ja nyt oli alttarihetki menossa. Kansa oli siinä alttarilla. Koin vain sisäisen kuplinnan, sisäisen innoituksen. Ja mä käännyin tulkkini puoleen. Hän oli yksi paikallinen pastori sille ja sanoi, että hetken kuluttua mä puhun kielillä. Ja sitten sen kielillä puhutun sanoman jälkeen, niin minä aina selitän tämän kielillä puhutun sanoman, sen profetian sanoman, mikä tulee. Ja käännä sinä seurakunnalle swahiliksi se mun selitetty englanninkielinen sanoma. Ja niin alan rukoilla. Mä alan rukoilla kielillä. Ja nyt kävi juuri näin, että mä rukoilin ehkä 30 sekuntia kielillä puhuen. Ja mä olin varautunut siihen, että se käy juuri näin, että vähän kieliä ja sitten englantia, siis niin kuin ikään kuin suomea täällä, kieliä ja suomea, kieliä ja suomea, kieliä ja suomea. Mutta kun mä olin kielillä puhunut, niin kävikin näin, että kun tulkkasi ensimmäisen pätkän, mä huomasinkin sen, että ei tullutkaan enää kieliä, vaan se jatkui englanninkielisenä sanomana, aivan sen sanoman loppuun asti. Mutta se alkoi kielillä puhuttuna
sanomana. Amen. Elikkä rytmitä ja virtaa kielellä puhumisen armolahjassa ja kuuntele ohi ja se mikä sydämellesi nousee, niin sano se julki. Ja siinä sä lähdet uskon kautta kävelemään petten päällä kielten selittämisen armolahjassa. No niin. Nyt, koska tämä kielten selittämisen lahja on, niin kuin sanoin, monesti ensiaskel profetiaan, niin nyt me siirrymme sitten profetian lahjaan. Meillä on tässä aikaa, sanotaanko noin 45 minuuttia, ja mä haluaisin vielä käydä profetian lahjan, tiedon sanat ja viisauden sanat, tai siinä järjestyksessä lopussa viisauden sanat ja tiedon sanat, ihan sen tähden, koska nämä on yleisiä armolahjoja, joita Jumala on jakamassa tällä hetkellä seurakunnallensa. Seuraava kokonaisuus, profetian lahja. Nyt meidän tulee ymmärtää se, että esimerkiksi profetia ja kielten selittäminen ja tiedon sana ja viisauden sana, nämä lahjat menevät monesti limittäin. Aina ei välttämättä pysty määrittelemään, että missä tietty lahja alkaa ja toinen lahja loppuu. Vaan enkä usko, että loppupeleissä onko pyhällä hengelle niin suurta merkitystäkään. Eikö ole näin? Pääasia, että sanoma tulee. Onko se niin väliä, että onko nyt näin, että nyt muljahti vähän niin kuin tiedon sanojen puolelle ja nyt se taas palautui kielten selittämiseen. Nyt mennään profetian lahjassa ja oho, nyt on vähän viisauden sanojen vaikutusta. Tämä on semmoista niin kuin saksalaistyyppisten teologien nikkarointimentaliteetti. Kaikki viilataan ja mitataan. Minä en usko ennen, että pyhä henki on saksalainen. Pyhä henki on Jumala. Halleluja. Hän ei ole muuten myöskään suomalainen. Vaan hän on Jumala. Eikö näin? Että mutta joka tapauksessa nämä menee limittäin. Ja nyt puhutaan profetian lahjasta. Ja nyt täällä meidän armolahja luettelossamme siinä jakeessa 10 luvussa 12. Ensimmäinen korintolaiskirje luku 12 ja 10 sanoi näin. Toinen lahjan tehdä voimallisia tekoja, toinen profetoimisen lahjan. Profetoimisen lahjan. Ja nyt ensimmäinen korintolaiskirje luku 14 ja jakeet 1 ja 2. No luetaan nyt asiayhteyden vuoksi ihan jakeeseen 5, koska tuo koko kappale puhuu erittäin kauniisti ja voimallisesti profetaalisesta tai profetian lahjasta. Eli ensimmäinen korintolaiskirje luku 14 jakeet 1-5. Ja mä luen vaan tuosta 5 tuon A-osan, eli puolet tuosta jakeesta. Tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää saamaan hengellisiä lahjoja, mutta varsinkin profetoimisen lahjoja. Pysähdymme hetkeksi tähän. Huomaatko? Jumala sanoo, että tavoitelkaa, pyrkikää saamaan varsinkin profetoimisen lahjaa. Äsken me saimme kehoituksen, että meidän tulee tavoitella kaikkia armolahjoja kiihkeästi. Voitko sanoa tähän? Aamen. Aamen. Sitten meille sanottiin, että jos joku puhuu kielellä, rukoilkoon, että hän taitaisi selittää. Entäs tähän aamen? Aamen. Ja nyt meille sanotaan, että pyrkikää saamaan hengellisiä lahjoja, mutta varsinkin profetoimisen lahjaa. Eikö ole kysymyksessä hyvin merkittävä armolahja, jota ei tulisi pistää pakanalle, vaan jota tulisi anoa, tavoitella, vastaanottaa ja operoida, toimia tässä armolahjassa. Ja sana jatkaa. Sillä kielillä puhuva ei puhu ihmisille, vaan Jumalalle, niin kuin äsken totesin. Ei häntä näe kukaan ymmärrä, sillä hän puhuu salaisuuksia hengessä, niin kuin äsken totesin. Mutta profetoiva puhuu ihmisille rakennukseksi ja kehoitukseksi ja lohdutukseksi. Kielellä puhuva rakentaa itseään, mutta profetoiva rakentaa seurakuntaa. Soisin teidän kaikkien puhuvan kielillä, mutta vielä mieluummin soisin teidän profetoivan. Halleluja. Raamattu kansalle käännös. Miten tämä, kun 5 sanoo, että tahtoisin teidän kaikkien puhuvan kielen, niin miten se sanoo tuon, mutta vielä mieluummin? Onko siinäkin tahtoisin?
Kiitos Jumalalle. Elikkä tahtoisin teidän profetoivan. Ja voisimme sanoa näin, että kun nuorena pastorin ja evankelista alkuna luvin Raamattua, niin nämä kehoitukset, mitkä korintolaiskirjassa tulee, niin minä aina luvin sen suoraan näin, että Jumala sanoo. Jumala tahtoo meidän tietävän armolahjusta. Jumala tahtoo meidän anovan kiihkeästi. Jumala tahtoo meidän puhuvan kielillä. Jumala tahtoo meidän profetoivan. Ja sitten kun tutkitaan sanaa myöhemmin, niin sitten tulee sellainen sivistynyt käytö, että voidaan sanotaan näin, että apostoli Paavali tahtoo hengen ilmoittamana. Mutta olipa se nyt apostoli Paavali hengen ilmoittamana, joka tahtoo, tai suoranaisesti Jumala, joka tahtoo, niin minä hyppään siihen kelkkaan, joka sanoo Jumala tahtoo. Koska me uskomme, että Raamattu on kokonaisuudessaan Jumalan sana. Eikö näin? Me emme usko siihen, että Raamatussa on Jumalan sanoja. Me uskomme, että Raamattu on Jumalan sana. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Ja nyt täällä sanotaan näin, että Jumala tahtoo, että te profetoisitte. Eikö se ole aika upea ulottuvuus? Amen. Kiitos Jumalalle. Ja nyt Uuden testamentin profetoimisen kriteerit ja määritelmät. Mitä on Uudessa testamentissa seurakunnan keskellä ja seurakunnan yksilöiden kautta tapahtuvan profetoimisen kriteerit? Ne sanottiin tuossa jakeessa 3. Profetoiva puhuu rakennukseksi, kehoitukseksi ja lohdutukseksi seurakunnalle. Sanoma voi tulla joko yksilölle tai sanoma voi tulla kokonaiselle seurakunnalle. Tai kun on kysymys erittäin kultivoituneesta profetian lahjan omaavasta henkilöstä tai henkilöstä, joka vaeltaa profeetan virassa, voi olla sanoma kokonaiselle kaupungille tai jopa kokonaiselle kansakunnalle. Mutta nyt tänään me käsittelemme tätä jaetta 3. Profetoiva puhuu rakennukseksi, kehoitukseksi ja lohdutukseksi. Nyt sellainen sisään pääsy ajattelutapa tästä profetian lahjasta. Kun Jumala ensimmäisiä kertoja puhuu sinun henkeesi, viittaan siihen, että Raamattu sanoo näin, että profetoiko se, jolla profetian lahja on sen mukaan, kun hänellä uskoa on. Niin ensiksi on uskottavaa tai hyvä uskoa siihen, että Jumalahan voi puhua minulle. Eikö näin? Jos sinä et usko, että Jumala voi puhua sinulle, aika vaikea on mennä kuuntelemaan Jumalan ääntä. Eikö ole näin? Amen. Koska silloin kaikki ajatukset, jotka rukouksessa tai missä tahansa kesken Raamattu tunnin tulee sinun sydämeesi, jos sinä uskot, että Jumala ei voi sinulle puhua, niin vaikea on ruveta ottamaan vastaan. Mutta ensiksi sun sydän avautuu näkemään sen, että mä olen Jumalan lapsi. Jumala puhuu lapsellensa. Eli Jumala puhuu minulle. Sitten jossain vaiheessa sä ymmärrät sen, että hyvänen aika, minullahan taitaa olla profetian lahja. Ja silloin sä uskallat liikkua tässä lahjassa yhä voimakkaammin ja yhä selkeämmin. Minun omakohtainen kokemukseni. Mä olin siis ollut ehkä vuoden, korkeintaan 1,5 vuotta uskossa. Olin silloin siellä lastenleirillä täyttynyt Pyhällä Hengellä. Ja sitten meillä oli nuorten kokous. Oltiin meidän mökillä. Ja siinä nuorten kokouksessa niin mä koin eka kerran semmoisen erityisen tilanteen. Mulla alkoi, mä näin niinku semmoisen kuvan mielessäni. Ja siinä kuvassa, huomaa ihan oikeasti siinä tilanteessa oli, että mä seisoin, olin seisaaltaan, nojasin meidän semmoisen kulmakaappiin mökillä. Oikealla puolella tuolin ääreen oli polvistunut Tarja-niminen sisko. Mua 4 vuotta vanhempi uskovainen sisko. Ja mieleeni tuli yhtäkkiä semmoinen kuva, että minä menen tuon Tarjan luokse, laitan käteni hänen päällensä ja mun pitää sanoa hänelle. Suomessa mä olin 14-vuotias ehkä, tai 14,5-vuotias, korkeintaan 15-vuotias. Ja mä sanon hänelle, speak my sister, speak. Siis englanniksi. Joka suomeksi tarkoittaa, että puhu sisareni, puhu.
Mä en ollut koskaan aikaisemmin kokenut. Minä en tiennyt, että minä voisin kokea tällaista. Ja näin oli, kun se ajatus tuli, mulle rupesi sydän hakkaamaan. Minä koin, että jotakin erityistä on ilmassa. Koin, että jotakin poikkeuksellista on. Mä koin, että minun pitäisi mennä Tarjan luokse, pistää käsiäni päälle ja sanoa, speak my sister, speak. No, mutta mitä tapahtui? Mä olin nuori uskovainen, niin ensimmäinen ajatus tuli tämä, että kuka arvaa, mikä oli se ensimmäinen ajatus? Mikä? Mitä hän ajattelee? Se tuli jossakin vaiheessa, se oli seuraava. Mutta mikä oli se ensimmäinen? Mikä? Onko tämä Jumalasta? Eli toisin sanoen, tämä on minusta itsestäni. Niin, minä ajattelin ensin, että tämä on minusta itsestä. Sitten, mitä hän on muut ajattelee? Ja sitten kolmas oli, tämä ei voi olla Jumalasta, koska tämä on englanniksi. Ja, no, tällaisia pohdintoja minä kävin. No, kuka arvaa, mitä minä tein tuolle sanomalle? Nielasin. Pitää paikkansa. Minä nielasin, en sanonut, mutta kun nuorten kokous oli ohitse ja sitten menin keittiöön juomaan mehua, siellä on Tarja. Ja sitten mä uskaltaudun sanoa Tarjalle, että kuule Tarja, että mä muuten katsoin kelloa vielä siihen aikaan, kun se sanoma tuli. Mä tiesin tarkan kellon ajan, milloin tämä speak my sister speak ajatus tuli sydämeen. Mä sanoin Tarja, että kuule Tarja, että koin erikoisen tuntemuksen. Että kuule kello siihen ja siihen aikaan, niin minä tunsin, että minun olisi pitänyt tulla sinun luokse, laittaa käsi sinun olkapäälle ja sanoa sinulle, että speak my sister speak. Että eikö ollut vähän outo ajatus? Niin, arvatkaa mitä tapahtui. Tarja purskahti itkemään. Ja Tarja sanoi, tiedätkö mitä Marko, olisi tullut. Sillä minulla oli profeetian sana meidän nuorten ryhmälle. Mutta kun minä epäilin ja ajattelin, että tämä on minusta itsestäni, niin minä rukoilin, että Jumala, jos tämä sanoma on sinusta, niin lähetä joku rohkaisemaan minua juuri nyt. Ja siinä olin minä vieressä. Eli siinä meitä oli kaksi savolaista, jotka puhkuimme kumpikin imaisi profetian sanat sisuksinsa. Eikä meidän nuorten ryhmä saanut rohkaisua, eikä Tarja saanut rohkaisua. Tosin me molemmat saimme rohkaisun siitä keskustelusta myöhemmin. Tajusimme, että Jumala oli meille puhunut. Sanoma ei ollut monimutkainen, mutta se oli Herran sana. Se, joka profetoikoon sen mukaan, kun hänellä uskoa on. Kerron toisen esimerkin. Olin jo saarnamies silloin. Olin ollut jo, en muista montako vuotta, mutta olen pääkaupunki. Itse asiassa Helsingin Saalemissa on jonkunlainen pastoreitten konferenssi, isompi juhla. Ja siellä sitten yhden rautatunnin lopuksi, niin mä koen, että Herra sanoo minulle, että Marko, sinun pitää käydä profetoimassa tuolle pastorille. Ja mä olin itse nuorisotyöntekijä silloin, nuorisopastori Helsingin lähetysseurakunnassa. Herra sanoo, mene ja profetoi tuolle miehelle. Eikä mulla ollut vielä sanomaa, mutta tiesivät, että Herra sanoo. Minä sanoin Herralle, että no Herra, mitä minun pitäisi hänelle käydä sanomassa? Ja Herra antoi minulle yhden englanninkielisen lauseen. Sanoi, että sano tuolle pastorille, että näin sanoo Herra, think big. Eikä näin sanoo Herra, ajattele suuria. No eikö ollut järkyttävän, siis suorastaan säälittävän lyhyt profetia. Kukaan on noin lyhyviä profetioita. Siis minä olen pitkiä ja paksuja ja... Mutta tämmöinen säälittävä, vieralla kielellä säälittävä lyhyt profetia. No, minä nielen ylpeyteni, minä menen tuon kyseisen pastorin luokse ja sanon sitten, että kuule veljeni, että Herra käski, että minun pitäisi profetoida sinulle tämmöinen Herran sana ja suon nyt anteeksi, että tämä on tämmöinen nolostuttavan lyhyt. Että näin sanoo Herra. Think big. Kaveri katsoo minua ja sanoo, Marko, tuo sana on Herralta. Tuo sana on Herralta. Hän kertoo, tässä parin kuukauden aikana, niin Herra on, hän sanoi, että olin ulkomailla yhdessä konferenssissa, Jumalan mies tulee luokseen
ja sanoi, thus says the Lord, think big. Sitten hän sanoi, että sitten jossain muussa tilanteessa joku toinen Jumalan palvelija tuli